Annetaan mennä. No niin, tervetuloa lehdistötilaisuuteen. Pelattiin siis näistä ykköspesistä lohkojen välinen ristikkäisottelu. Viinijärven urheilijat, Seinäjoen Naila Jussit. Ja Naila Jussit vei tiukassa taistossa 2-1 voiton. Mites pelijohtaja Valtteri Niemelä kommentoi peliä? No semmoista tasasta vääntöä, vaikka molemmat voitti oman jakson niin selvästi, mutta niin periaatteessa semmoista aika tasasta, että ne juoksut tuli vähän semmoisessa ryppäissä ja Viinijärvi pelasi mun mielestä koko peli ihan hyvin koko ajan ja varsinkin tuo sisäpeli on mun mielestä tosi hienoa katseltavaa ja pystyvät pelaamaan joka paikasta ja siinä peli kulkee hyvin, mutta me saatiin tuohon tarkennukset tuohon toiselle jaksolle ja siitä no se peli tietenkin aukesi sillä Julin läpärillä, joka meni sitä läpylän kautta, että se olisi laitonlyönti ollut, mutta siitä sitten pallo hukkaan kolme juoksua tauluun, mutta sen jälkeen kyllä oltiin toisella jaksolla parempi osapuoli ja kotarit on aina komsaa ja me ollaan hyviä kotareissa, oltiin nytkin ja tehtiin 2 pinnaa, vaikka se 2 ei välttämättä voita, mutta tänään voitettiin, niin täytyy olla siihen tyytyväinen, että isot pari pistettä meille kyllä. No niin, ja Seinäjoen ykköspalkittu Julia Ritola, miten arvioit joukkueen peliä? No, ekalla jaksolla Viinijärvi löi hyvin niin haastolyöntejä, ei pystytty vastaamaan siihen itse millään lailla. Ja se peli oli vähän huonoa ekalla jaksolla, mutta toiselle jaksolle tehtiin ihan todella selvä parannus ja ryhdyttiin lyömään paremmin palloa ja kotarit on meillä ollut aina tänä kautena hyviä. No niin, ja sitten kotijoukkueen Amanda Piironen ykköspalkittuna, mitäs mietit joukkueen pelistä? No, hyvin samanlaista ehkä, että eka jakso oltiin me hyviä ja sitten toisella jaksolla vastataan parempia, mutta niin, tosi tasasta vääntöä oli kyllä ja näin, mutta sisäpeli on kyllä ihan tyytyväinen meidän joukkueelle tänään, se pyöri. Joo. Onko kellä muulla kysyttävää pelaajilta? Lasketaan pelaajat ilmentymään. Kiitoksia. Kiitos. Ja sitten kotijoukkueen Viinijärven pelijohtaja Marko Huttonen, siihen toisen jakson alkuun tuli se estämistilanne. Kaatuiko se siihen? No ei, totta kai se vaikuttaa pelaamiseen hyvällä mallilla kärki menee siellä, mutta säännöt oli sääntöjä ja niin kun nämä säännöt tulkitaan niin se on, että jos sä vaikeutat sitä ulkopelaaja kiinniottoa, niin se oli siinä ja ei siitä se enempää. Ja toinen jakso oli meillä, saatiin hyviä tilanteita aikaiseksi, mutta sitten toisella jaksolla kotituslyönnit rupesi vähän tökkimään ja niin kuin Valtteri sanoi, että tarkensivat peliä hyviä ulkopeliä ja ei saatu pinnoja enää sieltä, missä saatiin ekalla jaksolla. Ja sitten vähän harvittaa tuo Kotari nyt, niin kaveri pelasi hyvin, teki paikoista palot ja itse vähän sorruttiin muutama huono ratkaisu siinä, mutta nämä on tämmöisiä, että jompikumpi voi voittaa ja just miettii, että taisi olla meidän kauden 7. Kotari ja ensimmäinen takki tänään, niin ei siinä mitään. Mun mielestäni peli oli tasasta ja niin juoksui tuli aika lailla ryppäissä ja sitten siinä se, että Seinäjoki oli tämän verran parempi ja ei siinä mitään. Mun mielestäni oli hyvä semmoinen lämminhenkinen tiukka peli. Kyllä. Sitten onko tuomareilla Mikko Miettisellä ja Joonas Julkusella mitään kommentoida? Joo, olihan tuolla tasainen peli ja kentällä lämmin, mutta onneksi vain lämpötilan puolesta, että joukkueet pysyi hyvin rauhallisena ja jonkun verran meillekin sitten sattui mietittävää, kun tuli tämä estämistilanne ja ekalla jaksolla tämä kopilla irti oleminen, mutta siitä loppujen lopuksi selvittiin. Niin, meillä on Eeva täällä. Onko sulla jotain? Okei. Selvä. Tilanne on kuuma ja haluatte varmaan suihkuun, niin kiitoksia ja hyvää kotimatkaa sen. Kiitos. Kuin myös hyvä, ei muuta kuin eteenpäin. Kyllä. Onko vielä viikonloppu toista peliä? Joo.